Hei, terveiset Maunulla-talolta. Nyt onkin 9. ripustuspäivä meneillään. Ja mä toin tänne yläkerran näyttelytilaan niin tämmösiä, olisiko nämä parisuhdeaiheisia vai mitä näin. Tässä on nyt kuitenkin tämmönen maalaus, minkä nimi on Tukena toisilleen. Ja tässä on kuvattu tämmösiä puita, mitkä nojailee toisiinsa ja siinä on rautalankaa ja siinä on kaiken näköistä kommervenkkiä, mitä parisuhteessakin voi olla. Sitten tässä on tämmönen toinen työ, minkä nimi on Kuin kirja ilman kantta. Ja se kuvaa nyt tämmöstä pitkää ihmissuhdetta, mikä saattaa katketa joskus, niin kuin kaikilla se tulee katkeamaan joskus. Sitten niin kuin parisuhteessa, kun jokaisella henkilölläkin on vähän omia ympyröitä, niin tämä kuvaa niitä kiemuroita, mitä voi syntyä, kun pyöritään oman navan ympärillä oikein kovasti. Sitten lopuksi tässä on vuonna 2006 valmistettu teos, tämmönen riippakoivu katselee ylöspäin. En ihan tarkkaan muista, mitä mä silloin mietin, mutta jotakin positiivista ilmeisesti voisi olla luvassa. Mutta tervetuloa katselemaan tänne Maunulla-talolle ihan livenä näitä töitä. Ne ovat täällä toisen kerroksen seinällä työväenopiston aulatilassa.